kristillisen matkan aikana huomannut ja tullut monta kertaa siihen tulokseen, että kristityt aliarvioivat omaa tilansa liian heikoksi. Jumalan kuva menee pienemmäksi ja pienemmäksi, kun pitäisi kasvaa suuremmaksi koko aika. Ja se johtuu varmasti paljosta siitä, että kun ei saa heti rukousvastauksia, kun ei kaikki toimi minun mieleni mukaan, niin silloin epäilään, että minä olen varmaan niin kauhean syntinen. Mikähän synti mulla nyt on, kun Jumala ei mulle vastaa. Lähdetään niin kuin kaivamaan sitä syytä. Ja kun kaikki on Raamatun mukaan jo sovitettu, kaikki on hoidettu, kun me vaan astumme Herran kasvojen eteen ja sanoo, että Herra, kyllä Herra, kiitos. Istut siihen Herran kanssa, kuule, ja sano Herralle, mitä nyt te? Herra sanoo, että riisun ne vanhat rojut pois, mä puen sulle aivan uudet vaatteet taas päälle. Joo. Ja sun vaatteet on vähän matkalla vaan nyt sitten, puku on mennyt likaiseksi, mutta ei se mitään, mulla on uusi puku sulle, verenpuku. Halleluja. Minä annan sulle puhtaan puvun, täydellisen puvun, Jeesuksen verellä pestyn puvun. Ja sitten sinä olet valmis taas taistoihin, väkeviin asioihin, tekemään aivan mitä vaan. Sinulla ei ole mitään rajoitteita, niin kuin Jeesuksella ei ollut mitään rajoitteita, niin katsopa nyt, kun Jeesus on meissä. Niin onko sinulla joku rajoite silloin? Jeesus sinussa ei ole mikään rajoitettu. Halleluja, kiitos olkoon Jumalalle. Joo, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus.